Mitähän siitä tulee nyt, kun se aikuistuu? Mitäs kun se isona tulee? Iso kivu? Niin. Joo, ei tää oli ihan... Tapani uskollisena lähen häntä päästä, missä mun peukalo on. Eikä se ole laukausvarma. Ei se ole mokkiskaan siitä. Kuulee ne ja pitää kuulla. Mutta ei aiheuta mitään hämminkiä. Sitten luotsopäästävyys. Se on joka tilanteessa sama. Se oli heti alkuun tässä kättelyssä. Ja se kaikissa, vaikka sitä olisi uhattu, niin aina tulee se sama, että se on +3. Hyvän tahtoinen luotsopäästävää avu. Ja sitten tämä kovuus, mitä se muistaa, epämiellyttäviä asioita ja antaa niitä vaikuttaa. Tämä kunniakuja tässä on se erikoiskoke, mutta sitä katsotaan joka paikassa. Ei siinä mitään, se on +3 kohtuullisen kova. Ainoastaan siinä oli vähän epävarmuutta, se tuolla pimeässä osoitti, mutta se ei ollut siitä kovuudesta, että se oli jotain muuta. Mutta se oli niin, että siellä oli muuta touhua siinä. Sitten tämä temperamentti, no, lähinnä koiran huomiokyky, tarkkaavaisuus ja miten se nämä muuttuvat tilanteet ja yllätykset selvittää, että miten se jatko siitä, mennäänkö pakoon vai pannaanko hanttiin. Niin tämä on +3 vilkas. Kaikki tapahtuu justiin, mutta tämä ei ole erittäin vilkas, se on ihan... Ja sitten hermorakenne, se on +1, hieman rauhaton. Ei tarkoita, että se olisi hieman hermostunut, se hermot on lähellä sitä kakkosta. Et hermojen puolesta, mutta siinä on nyt, onko se nyt siitä nuoruuden huumaa vai mitä siinä on sen verran, että ei sitä tasapainoiseksi voi sanoa. Taisteluhalu, sen halu käyttää neukoja ja lihaksia, sitä me ei nähty, kun se ei leiki, mutta sitten taistella jotakin vastaan, jotain todellista luulotonta uhkaa, ja jostakin johonkin. Kelkka on hyvä esimerkki, mutta kyllä se ihan kohtuullinen on +2. Puolustushalu. Sinua pitäisi puolustaa. Se on +2. Suuri hillitty. Se räjähtää heti. Se oli oikeasti aika niin kuin mainio. Heti niin kuin, että jo porkille. Meidän äitin päälle ei tullut. Yksinään pitää sitten se puolustaa, toi terävyys on tuossa seinässä. Se on pieni. Ilman jäljelle jäävää hyökkäysalueella. Se on ihan hyvä. Siis se pääasia on se, että silloin kun se on ohi, niin se on ohi. Ei täällä ollut mitään huolta siitä. Sitten toi toimintakyky. Erikoiskokena siinä on kelkka ja pimehuone. Kelkalla siinä on uhka. Pimeässä huoneessa ei ole uhkaa. Kelkka meni hyvin. Ja pimeäkin meni, vaikka se kesti, kun se keksi niin paljon muuta tekemistä siinä. Mutta se koko ajan teki jotain. Ja sitten se katsotaan joka paikalla, että pystyy omin avun järkiperäisesti toimimaan. Se on +2 hyvä. Miinuksia ei saanut yhtään. Ne on kaikki plussia ja niitä kertoi 220.